Autohuolto Vainio korjaa autosi luotettavasti ja varmasti 24 vuoden kokemuksella. Teemme ajoneuvojen huollot, ohjauskulmien tarkistukset, pakokaasumittaukset ja katsastuskorjaukset. Meiltä saat myös ilmastointilaitteiden huollot, sähkökorjaukset ja moottorin ohjainlaitetarkistukset. Mikä ongelmasi sitten onkaan, tuo autosi meille. Me autamme. Bosch Service-yhteistyökumppanuus takaa henkilöstömme asiantuntemuksen. Ammattitaitoa ja automallien tuntemusta pidetään yllä jatkuvalla koulutuksella. Kun tuot autosi meille, voit olla varma, että saat tilaamasi työt laadukkaasti tehtynä. Isommista ylimääräisistä töistä saat aina erillisen kustannusarvion. Tervetuloa meille! Autohuolto Vainio.